Ei kyllä vaikuta oikein innokkaalta. Joo. Sinne vaan. Hei, lataa, nyt ryhdy, näin! Voi helvetti! Mikä toi on? Ismo, lopeta! No ei! Pysä, ventele! Ja en varma! Voi saakeli tätä elämää! Nimenomaan. Ai. Piti päästä leikkimään sankaria. Jos mä olen välineitä, niin ota kaupasta vaan. Kas niin. Hienolta näyttää. Kyllä. Näin! Siitä sait.